Elikäs totuus etsi vaan nyt täällä tekemässä pientä kuvaussessiota ja mä vähän näytän teille tästä mun kamerasta, joka on tuossa noin suunnilleen, niin sitä, että miten mä niinku kerään tätä niinku lähdemateriaalia näihin mun taidevalokuviin. Ja sit me laitetaan tuo kamera tohon ja sit ruvetaan ottamaan niinku näitä kuvia käytännössä tälleen pyörittelemään. Voitte samaan katsoa tämän paidan, joka on tämmönen taiteilijapaita, niin kuin noita värejä. Mä voin kanssa tehdä tämmösiä juttuja sitten, että mä voin ottaa kanssa käytännössä vastavaloon tuon. Ja kaikki tää tulee vaikuttaa näihin mun tavallaan taideteoksiin ja silleen. Tää sininen sisäkangas on myös sellainen, että kun se on meikä tosta tolleen ja mä otan tosta kuvan. Mä voin kanssa tehdä tämmösiä juttuja sitten, että mä voin ottaa kanssa käytännössä vastavaloon ton kuvan. Elikkä käytetään myös näiden maalausten jälkeä sitten hyödyksi tässä meidän taiteen tekemisessä. Sitten otetaan vähän lisää. Meillä on noin housut. Elikkä sitten voitaisiin ottaa noista housuista myös vähän kuvia. Ne on kyllä hienon näköiset, se katkaa niitä, hei. Loistavaa, hei. Me voidaan myös käyttää tätä Fedora-hatun muotoa näissä kuvissa. Okei, eli nyt kun me ollaan otettu näitä kuvia tässä, niin me voitais pikkuhiljaa edetä tuonne tietokoneelle ja mä näytän vähän teille näiden taideteosten muokkaamista. Ja nyt me aletaan muokkaamaan näitä ja me yritetään tehdä näistä kokonaisvaltainen taidepläjäys. Niissä housuissa oli metsää. Se oli vaan totuus, että se stailii. Saada asiat kato toimii. Oli paljon asioita, mitä totusetsivä halusi sanoa tällä taiteellansa. Totusetsivä halusi jahdata jotakin vieläkin ilmiömäisempää ja mestarillista taiteessaan. Ja tähtiin hän sitä sitten lopulta vittu päästiinkin. Jokainen siveltimen veto on merkityksellinen. Ja vittu laulun arvoinen. Mutta teoksessa, jonka totuusetsivä väänsi, oli jotain bebop-tyylistä. Niin sen helvetin vuosiluvun piti olla juuri oikeassa kohdassa. Ja se oli täysin täydellinen. Ja tämäkin taideteos, jonka totuusetsivä juuri äsken loi teille, päätyi totuusetsivän portfolio-sivustolle, jonka linkki löytyy descriptionista. Teoksessa on tunnelmaa ja tyyliä. Tässä on se, miltä totuusetsivä ihmisenä näyttää. Kiitos, että katselit.